Suomessa on satoja tuhansia ihmisiä, jotka ovat sijoittaneet rahojaan pörssiyhtiön osakkeisiin. Helsingin pörssissä noteerattujen yhtiöiden omistuksista kuitenkin lähes puolet jää pimentoon. Tämä johtuu siitä, että ulkomaiset sijoittajat omistavat osakkeita pääosin hallintarekisterin kautta. Julkista tietoa on tällöin vain osakkeen säilyttäjän, kuten pankin nimi, mutta ei osakkeen todellinen omistaja. Pörssin pitäisi olla julkinen kauppapaikka. Sopiiko omistajatietojen salaisuus pörssin perusajatukseen? Huonosti, sanoo Osakesäästäjien keskusliiton puheenjohtaja Timo Rotovius. Se hämärtyy aika selvästi. Se on nyt jo hämärtynyt, että jos melkein puolet omistajista on piilossa, niin kyllä hyvin kyseenalaista on enää, että kuinka hyvin se julkisuus silloin toteutuu. Suomessa on käyty viime vuodet kovaa poliittista vääntöä hallintarekisteröinnin laajentamisesta. Hanketta on vastustettu laajasti, koska uudistuksen pelättäisiin lisäävän muun muassa harmaata taloutta. Rotoviuksen mielestä omistajatietojen salaisuus jo nykylaajuudessaan asettaa sijoittajia eriarvoiseen asemaan. Periaatteessa pörssin toiminta silloin, tai pörssin tehokkuus heikentyy silloin, koska osa omistajista saa huonompaa informaatiota kuin toinen osa. Ja se on periaatteessa pörssin lähtökohta tietysti se, että kaikilla sijoittajilla on aina sama informaatio. Sen takia meillä esimerkiksi sisäpiirisäännöt on hyvin tiukat. Finanssialan keskusliitto on kannattanut hallintarekisteröinnin laajentamista. Johtaja Esko Kivisaari kertoo kuitenkin, ettei järjestö halua suosia omistusten piilottamista. No mehän lähtökohtaisesti ehdotimme syksyllä, että luotaisiin oma järjestelmä, joka tekisi omistuksen suomalaisilta avoimeksi. Kyllä ei meillä finanssialalla ole mitään syytä siihen, että me loisimme sinänsä mekanismia, jotka piilottavat omistusta. Sijoittaisitteko te esimerkiksi yhtiöjä, joiden omistajia teette muita omistajia, ette tietäisi? Oikeastaan siinä on varmaankin tärkeää se, että tietää sieltä tällaiset isot omistajat, mahdolliset isot blokit, koska niiden käyttäytyminen voi vaikuttaa osakekurssiin huomattavasti ja siihen vallankäyttöön.